Mulle tulee heti mieleen tommonen niinku homorummutus, sateenkaaripaita. Mä en nyt tiedä, onko hän ihan kasvissyöjä. Tää on ihan täysin mun oletus taas. Jotenkin täytyy olla kasvissyöjä, kun asuu noin valkoisessa hienossa kodissa, mutta... Joo, hei. Mä oon Pauli ja mä oon nyt tämmöisessä jutussa. Mä oon Nuorgamin Miisa ja mä olen toinen osa tässä jutussa. Me ollaan siis Paulin kanssa tehty niin, että me ollaan tietämättä toisistamme saatu toisemme pariksemme. Ja meidän on ollut tehtävänä tehdä toisistamme oletuksia somen perusteella ja myös pelkästään kuvan perusteella, jos ei ole toinen ollut entuudestaan tuttu, kun kuvan ja nimen saa. Joten nyt meillä olisi tarkoitus mennä katsomaan, että mitä me ajateltiin toisistamme, minkälaisia oletuksia me tehtiin ja oliko ne kuinka paikkansa pitäviä. Apua. Oi, Miisa, ai että. Siis mä oon Miisaa jonkin verran Twitterissä ja muissa medioissa seurannut, että sinällään tuttu ihminen kyllä minulle. Lisäksi sen diilin katsoin, missä hän oli mukana. Mä toivon nyt todella, että hän oli siinä diilissä mukana, että mä muistan ihan omiani. Mutta joo, tiedän hänet kyllä. Hän ottaa kantaa paljon erilaisiin asioihin, varsinkin saamelaishommiin. Ja muutenkin on tosi, tosi keskustelua herättävä henkilö, jos näin voi sanoa. Enemmän olen lukenut muiden kirjoituksia hänestä kuin hänen kirjoituksia mistään asiasta, jos voisi kuvailla myös asiaa. Jotenkin tulee sellainen mielikuva myös, että hän olisi jossain politiikassa ollut mukana tai on, mutta voi olla, että ei ole. Tai jotenkin joku asia, mistä hän oli keskustelun aiheella, liittyi tosi voimakkaasti johonkin politiikkaan. Ja todella paljon pyöri mainostelkkarissa siitä sen jostain sarjasta, missä se mainos on toteutettu sillä, että hän katsoo puhelinta ja sitten zoomaa silleen ulos. Se oli tosi teknisesti hieno mainos, jäänyt siitäkin mieleen. Mä seuraan kuitenkin aika paljon niin kuin tapahtumia Suomessa ja sellaista, niin kuin, miten se nyt sanoisi, Twitter-keskustelua, niin ei ole mitenkään voinut jäädä kyllä Miisa huomaamatta. Tuosta kuvasta vaan, niin hänestä tulee mieleen semmoinen todella voimakas hahmo, semmoinen määrätietoinen, päättäväinen. En mä tiedä, onko pelottava mitenkään oikea sana, mitä mä tässä haen, mutta hän vaan näyttää siltä, että hän tietää asioista, niin en lähtisi kyllä väittelemään hänen kanssaan mistään, mistä itsellä on täyttä varmuutta. Voisi sanoa, että semmoinen nykyaikainen, edistyksellinen ihminen. Hänestä huokuu sellainen, että hän ei jousta omista arvoistaan ja asenteistaan ja asioistaan. Se oli aika hyvin piti paikkansa. Ja siis mähän olen itse asiassa ollut nuorisopolitiikassa tosi mukana. Oi, mä en muistanut väärin. Kyllä, siitä on jo yli 10 vuotta. Ja se on mun synkkä menneisyys kokoomusnuorissa. Okei. En oikein osaa mieltää sua kyllä sinne, täytyy sanoa. Se oli vieläpä sitä aikaa, kun mä pukeuduin sellaisiin, niin kun mulla oli siilitukka ja mä pukeuduin sellaisiin PVC-vaatteisiin, niin mä sovisin todella hyvin sinne kokoomus rouvien joukkoon yhtenä heistä. Toi on loistava, niin kuin toi, että ei jousta yhtään, koska se on mulle, voisiko sanoa, hieman haastavaa. Okei. Se meni sitten nappiin. Haa, jännittävää! No niin. Pauli Matalamäki. Joo. Ok. Hän on täysin tuntematon minulle. Mä en tiedä. Mä seuraan niin vähän mitään, että mä tiesin, että tässä on tää riski. No, kuvan perusteella mä voisin veikata, että hän ehkä tekee jotain tasa-arvotyöhön liittyvää, maybe. Ei se ole kyllä järkevää. Mun mielestä kaikki ne, mitä mä oon nähnyt tästä ohjelmasta, niin ne on ollut aina ihan super mega erityyppisiä ihmisiä. Siis ekana mä nyt katon vaan tätä mulle tulee heti mieleen tommonen homorummutus, sateenkaaripaita. Näyttää siltä, että hän kertoo paljon asiaa. Hän näyttää sosionomilta ja siltä, että tasa-arvo kiinnostelee.
siltä, että hänellä on paljon asiaa, mutta siltä, että hän niinku yrittää selittää asiat silleen posin kautta. Eri lailla kuin minä. Silleen niinku haluaa, että ihmiset jotenkin valaistuisi, ja, mutta hän ei halua sillä tavalla niinku syyllistää ketään. Ai että, nämä oli tosi mielenkiintoisia, kun se tiennyt musta mitään, niin nämä oli paljon mielenkiintoisempia. Mä sanoisin, että mitä mun veikkailut oli susta, kun mä otan tietoa pohjalla. Ja kyllähän, no, vaikka mä en tasa-arvosta puhukaan missään, niin kyllä mä olen tasa-arvon puolella. Sosionomi, no se ei pitänyt paikkansa, mä oon ihan puhdas elämän koululainen, mutta posin kautta mennään, että sekin meni kyllä oikein. Niin, ja sitten mä mietin, että myöskin se, että sullahan on paljon asiaa. Niin, se on totta. Myöskin, että sä tekisi niinku tuota työtä, jos ei sulla olisi sitä asiaa myös. Se on ihan totta. Toi oli hauska toi paita, että se oli tuosta Chernobyl TV-sarjasta, mutta nyt kun sen katsoo tolla lailla, niin kyllä se... Siinä on se sateenkaaren värit kyllä kivasti näkyvillä tuossa kuvassa. Että. Joo, mä löysin ne sitten myöhemmin sen saman paidan somesta ja huomasin, että ei se ollutkaan sateenkaaripaita, mutta se olisi voinut olla. Se oli sopivasti siinä. Mä veikkaan, että jos toi kuva näkyisi jossain yhteydessä, niin joku syyttäisi mua varmasti homorummutuksesta tai jostain. Kyllä. Mä veikkaan heti, että Tampere, koska mulla on jotenkin semmoinen fiilis, että hän on Tampereelta, tai sitten ei muuten, en tiedä kyllä yhtään. Jotenkin mun tulee nyt Tampereen mielikuvana. Mä en tiedä minkä takia. Ehkä hän asuu Tampereella. Ei ainakaan Turku tuo, ei Tampere, lukee Tampere, arvasin. Tubettaja, no niin. Paulin pelivideot. Okei, no Pauli voi silti olla sosionomi. Mitä vittu, 34 000 seuraajaa. Mä en kyllä tiedä mistään mitään. Ei usko, että mä oon tehnyt niinku pelialallakin hommia. Täällä tämä homorummutuspaita nyt on. No ei se ehkä nyt ihan ollut sateenkaaripaita, mutta se olisi voinut olla. Mutta edelleen Instagramin perusteella Pauli näyttää symppistyypiltä. Karvia. Missä vitussa on karvia? Karvia on hopeavesialueella. Okei, no niin. Koska Pauli on Karvialta, niin Pauli varmaankin valitsisi ennemmin Turun, vaikka se on kyllä väärin. Oi, aika mielenkiintoinen Karvian perusteella, koska mulla on siis lukuisia kavereita tästä Karviasta Tampereelle, mutta mä itse just lähdin Turkuun aikana ja Turku on juurikin oikea vastaus. Siis väärä vastaus, siis hopeavesialueelta Turkuun. Joo, kyllä. Enkä tuossa Wikipediassa on vähän väärää tietää, että ihan syntyjä en ole Karviasta, mutta mä oon mennyt muokkaan sitä, koska siellä kuitenkin ne merkittävimmät vuodet tuli elettyä, niin mä miellään kuitenkin itseni sitten sinne Karviaan. Että. Ja eikö se ole niin, että omaa Wikipedia-artikkeliaanhan ei saa muokata? Oi, onko se niin? Ai hitsi. Pitää näpit erossa kyllä noin massekoskukka. Mä tiedän, onko se kirjoittanut itse sun Wikipedia-sivun? Päätöksen kiusallinen. Jep. Eikö se pitänytkään itse kirja? Kuka sen sinne on tehnyt sitten mukaan? Mutta Tampere meni myös oikein. Tampere on jumalten kaupunki. Ehkä Lantrekit on viitannut Tampereeseen. Okei, okei. Se voi olla. Mä en mietin, mikä voisi olla semmoinen, mikä on yhdistänyt. Mitä Turustakin tykkää, etkö tykkääkin? Mä hyväksyn Turun. Okei, se on kauniisti sanottu. Mä oon käynyt Turussa ehkä 2 kertaa elämässäni. Ja mä en tiedä oikeastaan mitään muuta Turusta, mutta kuin, että siellä on se joki, missä on niitä ruumiita. Mm. Se on jonne joku niitä tönii. Niin, jatkuvasti. Se joki, mihin ei ole vieläkään laitettu niitä aitoja. Se on kyllä uhkaava ja kaunis samaan aikaan siellä. Mä tykkään myös Tampereesta, mutta tosiaan paljon ystäviä siellä, niin siellä on tullut vietettyä aikaa sitten jonkin verran, mutta kyllä toi Turku vaan vie silti voiton. Pauli varmaan tuunais vitusti sitä Datsunia voittosummalla. Nyt on kyllä vaikea heittää mitä. Mä uskon, että kivoja asioita itselleen. Mutta musta tuntuu, että hän on kuitenkin sen verran ehkä mun mielessä profiloitunut sellaiseksi hyvän tekijäksikin jollain tavalla, tai varsinkin noiden saamelaisten oikeuksien edistämiseksi.
yrittäjäksi, että mä uskon, että hän tekisi sillä rahalla jotain sellaista sitten myös, että tukisi ja edistäisi näitä hänelle tärkeitä asioita. Se oli hyvä vastaus. Mä tykkäsin myös tästä, että tekisi niinku kivoja asioita. Koska itsehän tekisi ihan niinku paskoja, jos voittaisi lotossa. Se on ehdottomasti. Tekisi sillä yhtäkään kivaa asiaa ikinä. Mä veikkaan, että suurin osa lottovoittajista on tehnyt vain ihan tyhmiä ja tylsiä asioita sen jälkeen, kun on voittanut rahaa ja vihannut elämäänsä sen jälkeen. Mitä muuta sä tekisit kuin Datsun? Koska Datsuni varmasti meni oikein. Kyllä, se meni aivan oikein. Tosin mulla olisi aika vakuuttava ajoneuvokokoelma varmaan myös hyvin pian erilaisia vehkeitä. Mutta ehkä mä oon kuitenkin sitten niin peruslaiska ihminen, että mä käyttäisin sitä rahaa siihen, että mun ei tarvitsisi enää ikinä stressata töissä tai mistään, vaan saisi vaan olla, että mä varmaan ryhtyisin joksikin asuntosijoittajaksi ja nauttisin vaan vuokratuloista ja nukkusin. Mä sanoin, että nukkusin pitkään aamussa, mutta tein nytkin niin, että se ei kyllä muuttuisi, mutta varmasti yrittäisin turvata loppuelämäni sitten, ettei tarvitse töistä murehtia. Eli siis sä olisit sellainen, niin kuin just semmoinen tosi epäsuomalainen, koska Suomessahan on se mentaliteetti, että töissähän käydään silti. Joo, todellakin. Mä tekisin vaan niitä juttuja, mitä mä tykkään tehdä, että mä varmasti jatkaisin mun striimailuhommaa, mutta en mä tiedä varmaan, siis tällä hetkellä, no ehkä vähän vähemmän kuin tällä hetkellä, mutta kuitenkin ei ole tuommoista perisuomalaista asennetta kyllä itsellä, että pitää käydä töissä. Että hautaan saakka. Niin, mä oon koko elämäni vaan tehnyt duunia, että ei tarvitse käydä oikeassa duunissa. Että niin sama. Ainakaan hänellä on jo iPhonea, niin ei puhelinta ainakaan tarvitsisi ottaa. No ainakin että kaikkien kotikuvien perusteella saa sanoa, jotain valkoista se varmasti olisi. Ei tämä nyt sinällään löydy mitään yksittäistä, eikä muutenkaan ole tullut mitenkään hirveän materialistinen olo hänestä minkään perusteella, niin siinä on tyhjä kämppäkin. Eikö se ole muuttanut juuri? Okei. Ehkä toi peitto sitten, se on valkoinen, koska siellä uudessa kodissa nekään toi peitto tosi, se on varmaan hänen lastaan varten, mutta se on hyvä vastaus. Mennään sille. Paulin koti on tulessa ja hänellä olisi vain yksi asia pelastaa, niin Pauli pelastaisi Datsunin. Eikö tässä ollut mitään muuta? Miksi se Datsun on siellä sisällä kodissa? Mulla on ollut pitkän aikaa semmoinen, mä oon vitsaillut kavereille, että sit kun mulla, jos tulee joskus aivan niin paljon rahaa, että voi tehdä mitä haluaa, niin mun haave on vuokrata joltain kämppä. Ja sillä ettei se tiedä, kuka mä olen. Ja sitten siirtää sinne asuntoon pala kerrallaan auto ja kasata se johonkin kerrostalokämppään 7. kerrokseenkin huoneeseen se auto. Niin ehkä mä oon tehnyt tuossa kohtaa sen saman, mutta mä oon kasannut sen Datsunin sinne. Ja se hauska tulee siinä sitten, kun muuttaa pois ja se tulee vuokrantaja katsomaan ja tekee jälkitarkastuksen, se auto on siellä. Niin ehkä mä oon tuossa toteuttanut sen haaveen ja mä yritän purkamaan sitä uudestaan, että mä saan pois sen sieltä. Niin no, mutta toisaalta, jos se on sellainen niin tulipalo, että se lähtee silleen hitaasti. Niin. Eikä se on ensin vaan joku sellainen niin tuikkukynttilä, joka on vähän roihahtanut, että se on se, että voi ei. Mm. Sitä vaan katsoo, että tossa se nyt on. Tosta se varmaan lähtee se palo, mutta ei nyt ehti vielä. Nyt äkkiä työkalut käteen ja purkamaan se pois. Työkalut vaatii. Hyvä vitsi. Menee hyvä vitsi pilalle, jos ehtii palaa ennen kuin vuokranantaja tulee katsomaan kämppää. Mä en muista, että mitä mä edes itse niin kuin vastasin itseltäni tuohon, että mikä olisi mun yksi esine. Puhelin varmaan, vaikka se ei ole kaivo. Mun oli pakko heittää, mulla on sellainen pitkän linjan vitsi aina heittää vähän rapalaa näille katsojille. Että en mä oikeasti ole niin kova iPhone-fani, mutta se aina herättää tunteita ihmisissä, niin piti testata vähän tässä näin sitten. Että. Kyllä, mutta siis tiedätkö minkä takia niin kuin, siis ainoa syy, miksi kannattaisi olla iPhone mulla? On se, että siihen saisi semmoiset hienot kuoret, mitkä sopisi sinne kotiin. Ah, totta. Toi on oikeasti hyvä pointti, koska ei noita muihin puhelimiin oikein tahdo saada sillä lailla. Niin toi on hyvä pointti kyllä. Ja ei ole tuohon OnePlussaan, se on niinku muka tuommoinen niinku ihmisten puhelin, joilla on se jostain muusta syystä kuin sisustuksellisena elementtinä. Joten siihen ei ole saada mitään hienoja kuoria. Ja kyllähän saa komeempia kuvia, kun sä kuitenkin somevaikuttaja kanssa olet, niin saa paremmalla laadulla Instagramiin kuvia, niin sekin olisi hyvä syy.
Veikkaan, että hän tykkää herätä kyllä aika. Sieltäkin on tullut semmoinen aktiivinen kuva hänestä. Mä veikkaan, että viimeistään siinä 9 aikaa, niin Miisa olisi ylhäällä. Lounaaksi sitten hän varmasti nauttisi. Mä en nyt tiedä, onko hän ihan kasvissyöjä. Tämä on ihan täysin mun oletusta, jos jotenkin täytyy olla kasvissyöjä, kun asuu noin valkoisessa hienossa kodissa. Mutta jotain tosi terveellistä, jotain joku tosi hip ja cool mesta, semmoinen, mistä on jotain kasvisruokaa muun muassa. Siinä päivän aikana hän varmasti ainakin kirjoittelee Twitteriin, veikkaisin sen perusteella, mitä on hänestä siis tiennyt ylipäätään. Ja varmasti ulkoilee paljon. Täällä on paljon ulkoilukuvia kuitenkin, tämmöisiä todella upeita maisemia. Varmasti viettää myös laatuaikaa lapsensa kanssaan ja tapaa ystäviään myös. Jotenkin on sen kuva myös, että hän nauttii paljon TV-sarjoista. Siis mä en tiedä, mistä nämä pulppua on, mä keksin nämä vaan itse, kun mä katson näitä kuvia. Niitähän varmaan siinä illalla sitten tuijottelee aikaisin nukkumaan, että pääsee taas ylös seuraavana päivänä aktiivisesti. No siis ennen kuin lapsi syntyi, niin mä en ollut varmaan 5 vuoteen herännyt ennen 12 päivällä. Some vaikuttaa unirytmisiin. Kyllä. Mun ideaali unirytmi oli semmoinen, että menee nukkuun siinä joskus vaikka 4 aikaan aamusta ja sitten herää vaikka 2 aikaan päivällä. Silloin niinku aikoina ennen lasta musta oli talvisin just parasta se, että nukkuu sen koko niinku valosan ajan ohi, ettei tarvitse kattella sitä aurinkoa. Ei vahingossakaan saa D-vitamiinia, sitä imettyä itseensä yhtään. Joo, ei todellakaan. Se on kyllä itsekin vietetty monta talvea näkemättä aurinkoa jonkin aikaa. Niin, se on just oikein. Se on oikea tapa elää. On pakko täällä etelässäkin kuitenkin larpata sitä kaamosta, kun ei pääse sitä kokemaan. Niin, totta. Ja mä olen kasvissyöjä nyt itse asiassa jopa vegaanihaasteella. Mä olin vegaanikin monta vuotta, mutta mä en oikein jaksanut enää. Eli se meni oikein, kyllä oli valkoinen sisustus paljasti. Kyllä, paitsi eihän mulla ole siis kuin yksi valkoinen asia koko kämpässä, se on TV-taso. Okei, no mä ehkä tulkitsen väärä helposti valkoiseksi, mitkä eivät ole valkoisia, että mulla on sellainen 16 värin paletti päässä, mistä tulkitaan värin. Semmoinen niin kuin vanha, mikä tää on Gameboy. Ensimmäinen väri Gameboy. On valkoinen, musta ja joku sininen ja vihreä. Mä veikkaan, että Pauli, koska ei ole nähnyt aurinkoa aina, joka talvi, niin Pauli ei herää aikaisin, vaan myöhään. Ja sitten ideaali, mutta ei sille liian myöhään, ei silleen, että kello on jo niinku 5:30. Ei silleen, koska Pauli vaikuttaa aktiiviselta kuitenkin. Ja sitten syö jonkun ihan superhyvän aamupalan. Mun sellainen fiilis, että Pauli on niinku myöhäisen aamupalan ihminen, johon kuuluu kaikkea sellaista niinku erikoishyvää. Ehkä jotain pekonia ja munia, maybe. Ja sitten jotain aktiviteettia, mutta semmoista mukavaa aktiviteettia. Eipäs kun Pauli viettää päivän veljen kanssa ja käy vaikka keilaamassa tai jossain VR-pelihallissa ja sitten vaikka elokuvissa myös ja oluella. Jossain, missä voi pelata lautapelejä myös. Toi oli aika hyvä. Mä kyllä mulla on viime aikoina varsinkin ehkä ollut toi aamupala, että se on kyllä hyvä, mutta se on se päivällinen itse asiassa, että mä herään yleensä sellaiseen aikaan, että siinä sitten ei enää ole niinku semmoista, että niin, vaikka ei ole mitään väliä, mihin aikaan nyt syö, mitäkin ruokaa, mutta se on lähinnä se, että se päivällinen tulee syötyä ja sitten heti ensimmäisten siinä, mutta kyllä jos niinku oikein unelmapäivää miettii, niin kyllä siinä kohtaa pitäis olla jotain Just tuommoista, kun sanoit, ja joo, velipoikaa varsinkin tällä hetkellä, kun hän lähti nyt, hän teki raukkamaisen tempun ja lähti talveen tuonne Espanjaan pakoon, niin kyllä nyt ehkä mieluiten tällä hetkellä, niin tosiaan hän voisi kyllä seurannani tulla sinne kaljottelemaan tosi lonkero pelkästään, ei olutta, että mä oon ihan täysin lonkeromiehi, että näin voisi sanoa, mutta aika hyvä kyllä tuo oli. Yes. Tässä voi olla nyt pieni etulyönti, kun me ollaan jonkin verran jo juteltu tässä.
mutta se on totta. Ei lasketa sitä. Ei kerrota katsojille. Jotenkin tulee mieleen, että ei, mutta en mä usko, että hän on mikään sellainen ateisti kuitenkaan. Okei, mietitään uudestaan. Ehkä hän miettii, että jokin ehkä on olemassa, joka sitten vaikuttaa päivittäiseen tapahtumaketjuun. Mutta en usko, että mitenkään kauhean voimakkaasti sitten ei täällä ainakaan näy mitään viitteitä siihen, että mutta jotenkin ei tule semmoinen täys semmoinen ateistifiilis. Tosiaan sillä sanalla on aika negatiivinen mieleyhtyvä nykyään jo suorastaan. Mä veikkaan, että Pauli ei ole uskova. Inen. Kumpi se on se oikea termi? En tiedä. Mä en oikein ole silleen ajatusta uhrannut noille asioille pitkään aikaa, mutta en ole uskova enkä inen. Mutta siis se, mitä mä itse asiassa mietin, mitä mä luulin, että mä oon tuohon lisännyt myös, on se, että mä veikkaan silti, että sä kuulut kirkkoon. Joo, koska kyllä. Sä et ole niin kuin jaksanut tai miettinyt sitä eroa sieltä, niin kuin, joo, että se ei ole sulle niin iso asia sun elämässä. Että sä vaan kuulut kirkkoon, kun sä vaan kuulut kirkkoon. Niin, mä oon ehkä ajatellut, että sillä pienellä kirkollisverolla, mitä sinne menee, niin sillä saa aikaan sen verran hyvää, että mä viittin niin kuin minkään statementin takia ruveta sitten eroamaan sieltä. Että. Kyllä, mä en kuulu kirkkoon. Mä erosin jo riparin jälkeen heti, kun mä pääsin sieltä pois. Se oli vielä sitä aikaa, kun piti tulostaa ne laput. Joo. Koska mä halusin saada sen hoidettua äkkiä ennen kuin niinku alkaa sitten lukio, koska siinä meni aikaa, kun kummankin vanhemman piti allekirjoittaa se. Okei. Niin sitten mä sain sen vihdoin hoidettua ennen lukioa. Pääsin erota siis. Se oli ihan kirkosta eroaminen speedrun sitten siinä. Kyllä. Eniten ehkä, jos jotain miettii, jotain vähänkin yliluonnollisempaa, niin simulaatioteoria kuulostaa hyvältä. Koko maailma on simulaatio ja mä oon se päähahmo tässä, kun kaikki menee aina sopivasti omalle kohdalle. No eikö se periaatteessa elämähän on, jokainenhan on oman elämänsä päätähti? Niin, se on kyllä totta. Se on kyllä totta, mutta jotenkin tosi voimakkaasti. Ei mä nyt ihan tosissani ole miettinyt, se on sen hauska ajatus, mutta se on hauska ajatus, että näin olisi. Mä uskon ehkä jos johonkin, niin kuin luontoon, mutta en mihinkään noihin tollaisiin niin kuin ihmisen kehittämiin teorioihin, eli kristinuskoon. Mutta siis tällaisiin niin kuin uskontoihin. Mun mielestä silloin joskus, kun niin kuin eri uskontoja, niin kuin tutkija oli kiinnostunut, niin mun mielestä satanismi oli itse asiassa yksi kiinnostavimmista. Ja nimenomaan satanismi, ei saatanan palvonta, se monesti menee ihmisiä sekaisin. Mutta tällaiset, niin kuin, sehän on periaatteessa myös luonnonusko. Niin kaikenlaisiin luonnonuskoihin tutustuminen on kyllä ollut kiinnostavaa. Ja koen ne ehkä enemmän omakseni kuin kristinuskon, etenkin mikä nyt on tietysti valtauskonto täällä Suomessa. Vitsi, kun Pauli vaikuttaa sellaiselta tyypiltä, jota ei oikeasti ärsytä mikään, että sillä on niinku sellaiset ihan mega pitkä pinna ja että se vaan niinku suhtautuu kaikkiin hölmöyteenkin vaan semmoisella no hehe, voi, miten nyt näin kävikään, ei se mitään. Pauli vaikuttaa niinku jotenkin niin symppikseltä ja semmoiselta sydämelliseltä. Paljon ärsyttää se, jos joku juo mehua jääkaapissa suoraan tölkistä, joku muu kuin seitä. Mä korjaan sittenkin. Paulia ei ärsytä. Okei, saattaa se mehukin ärsyttää Paulia. Mutta Paulia ärsyttää, kun ihmiset törttöilevät liikenteessä. No varmasti sotkusuudesta ei tykkää. Nämä koti on niin siistiä, että hän varmasti inhoaa sitä, jos tavarat lojuu ympäriinsä, että epäsiisteys ärsyttää varmasti. Jotenkin toi ulkoilu tai toi ulkoilma tulee niin voimakkaan, että myös, että veikkaan, että hän ei dikkaa siitä, jos ei ehdi nauttia ulkoilmasta. Toi oli kyllä oikeastaan aika hyvin sanottu, koska mä oon tosi
tosi pitkä pinnanen ihminen, että ei mua, siinä on tosi vaikea ja mua on saada ärsyyntymään kyllä mistään asiasta. Ja sitten ei mua liikenteessäkin, kun joku törttöilee, niin sinällään se ei sinällään haittaa, kun mä ryhdytään ajatella sitten, että mikä tähän jo, että oli varmaan inhimillinen kuitenkin juttu, että eihän tahallaan noin tehnyt, että totta kai on semmoisia päiviä, kun saattaa nyt vähän hermostuttaa, mutta ihan aika hyvin arveltu kyllä. Joo, musta toi on mahtava, koska siis mun kokemuksen mukaan ne ihmiset, joita eniten ärsyttää törttöilyt liikenteessä, on myös niitä, jotka törttöilee itse siellä aika paljon. Ja musta, siis mä mietin kans aina liikenteessä tota samaa, että mitä jos siellä vaikka niin kuin joku synnyttää siellä autossa, että sen takia sen on nyt pakko vaan mennä tosta suoraan edestä ihan täysiä, kun jos sillä nyt siellä on joku hätätilanne varmaan, tai sitten se ei vaan huomannut, että sillä vaikka joku lapsi sanoi jotain takapenkillä ja sitten hetkeksi kääntyi kattoon. Mutta täytyy myöntää, että mä oon silti välillä ärsynyt liikenteessä. Mä ärsynyn semmoisesta niin kuin pahantahtoisuudesta liikenteessä. Siitä, että ei niin kuin esimerkiksi anneta tilaa toiselle, joka on vaihtamassa kaistaa. Semmoinen niin kuin itsekkyys ärsyttää ja epäsiisteys. Mä oon kuvannut sitä ärsyntymistä niin, että jos on sotkusta ympärillä, niin aivoissa on niin kuin hälinää. Mä en ehkä itse tuosta epäsiisteydestä ärsynyt, mutta mä oon samaa mieltä tosta, että se aiheuttaa kyllä sellaista resonointia tuonne päähän, kun on epäsiisti ympäristö, niin siinä on vaikeampi sitten ehkä antaa itsestään kaikkia siinä ympäristössä. Että. Ja toi on kyllä, toi eniten justiin semmoinen pahantahtoisuus siellä liikenteessä, niin se on kyllä oikeasti se. En mä tiedä, ehkä sen takia piti sitten laittaa sellainen auto, millä pääsee kiihdyttämään muiden ohitte 90% ajasta, että voi kostaa takaisin. Joka itsekin tulee vielä törttöiltyä jotain pientä, mutta ehkä sitten antaa muille anteeksi. Entäs se, jos joku tulee sun kotiin juomaan sun mehua suoraan tölkistä sun jälkikaapissa? Se olisi aika mauton temppu kyllä, tai en tiedä, se olisi kyllä oikeasti todella mauton temppu, mutta mä oon niin bakteerikaammonen ihme, että mä en kyllä enää joisi siitä samasta purkista enää itse sen jälkeen, että se olisi saastunut mun mielestä. Kyllä se ärsyttää, että uusi mehu ostaa, että ihan oikeassa kyllä olit. Mulla on tällä oikein termikin, että jos joku juo vaikka mun vesipullosta tai jostain, niin siitä tulee sen jälkeen sylkyvettä. Ja sitä ei voi enää juoda sen jälkeen. Mä pystyn sietämään, jos joku juo samasta, mutta se pitää olla tosi läheinen ihminen, koska muuten se on ihan niin kuin no, se on ihan niin kuin ei. Ei se, mä en tiedä, millaista sairaukset. Hyvä, jos samassa tilassa pystyy enää olemaan sen ihmisen kanssa sen jälkeen. Mä en tiedä, millaista sairaukselta mä oonkaan välttynyt, kun mä oon pitänyt tämän taktiikan. Että. Kyllä. Mä sanon, että joku teleporttaaminen voisi olla hyvä. Nämä on niin monessa eri paikassa nämä kuvat otettu ja hän varmasti matkustelee paljon, niin hänelle varmaan tulisi semmoinen satoja tuntia vuodessa lisää aikaa, jos hän pystyisi vaan teleporttailemaan paikassa toiseen. Että sanotaan, että teleporttaaminen olisi varmaan hyvä. Pauli haluaisi, mitä supervoimia niin kuin on? Mitkä lasketaan supervoimiksi? No niin, tästä. Mä valitsen nyt näistä. Mun mielestä Pauli vaikuttaa ehkä vähän semmoiselta niin kuin hiileri-tyypiltä. Mä valitsen, että Pauli haluaisi parantaa tai... Joo, ei, parantaminen on paras. Se on Paulin mieleen eniten. Mulla on oikein selkeä lista, koska mulle tuli ihan kauhean oikosuppe, että mitä supervoimia on silleen, kun ajatuksen lukeminen, lentäminen. Niin, se on aika, niitä on pitkä, se on vaikea ruveta sitä keksimään yhtäkkiä, että mitä niitä onkaan. Toi oli aika hyvä, koska mä en osaa itse oikein miettiä, mikä olisi se niin kuin paras tai mikä niitä ehkä eniten haluaisi, mutta mä heti ehkä ajattelen noin, että toi mahdollistaisi sen laiskan elämän itselle, kun tarvitsisi muutama päivä mennä vaan viikossa sitten koskettelemaan ihmisiä ja paranteleen niitä sinne. Niin ja, no niin, kiitoksia taas. Mä lähden tänne kattelekkaria tai jotakin pelailemaan, että se on jatko yhden. Kyllä. En mäkään tiedä, mitä mä haluaisin. Lentäminen, siis tiedätkö, hirveä, niin kuin, varmaan ihan järjetön kylmä tulisi. Kuinka korkealla? Hirveä, kun tarvitsisi joku toppahaalarin aina. Hmm. Jaksaako sitten lentää, jos on joku kypäräkin päässä? Ja kuinka nopeata se lentää, koska
Kyllähän niissä matkoissa menee, jos sä vaikka lennät johonkin, no vaikka Amerikkaan, niin sulla menee 20 tuntia, oot siellä ilmas varmaan siinä kohtaa. Niin. Tosi hauskaa. Sitten pitää olla sellainen, tietysti sellainen maratonari-reppu, missä on se tilli. Toisessa tulee jotain sosekeittoa, toisesta tulee vettä. Täytyy, että on kyllä tuommoinen ylipäätään noin niin kuin supervoimat. Jos mä olisin ihan mikä tahansa supervoima, niin se olisi se, että mä voisin vaikka taikoa itselleni rahaa niin paljon kuin mä vaan ikinä voisin mistä vaan. Ja sitten mä voisin jakaa sitä rahaa vaan kaikille. Ja itselleni. Jotta mä voisin ostaa niitä paskoja asioita. Ja tylsiä ja huonoja juttuja voisi täyttää elämänsä niillä. Niinpä. Mikä vaan niihin pääsee Datsunilla? En mä tiedä, mihin Pauli haluaa mennä lomalle. Pauli haluaa mennä lomalle sen veljen kanssa, koska Pauli viettää veljen kanssa paljon aikaa. Pauli haluaa mennä lomalle, ei mihinkään liian överiin, johonkin semmoiseen maltilliseen. Pauli haluaa mennä Kanarian saarille, koska sieltä Pauli saa halutessaan myös suomalaista ruokaa. Musta tuntuu, että Pauli ei ole kovin eksoottinen. Tai sillä tavalla niin kuin, silleen hae eksotiikkaa elämäänsä. Liemmin musta tuntuu, että Pauli tykkää niin kuin mukavuudesta. Tää on tosi vaikea, mä myönnän heti. Täällä, siis, vaikka tää näitä matkakuvia tai tällaisia luontokuvia just on, niin ei niin kuin, ja puhuin matkustelusta, niin ei täällä mitään rantalomakohteita ole. Ja veikkaan, että se on joku tommonen tosi luonnonläheinen paikka, joku siisti vuoristo jostain Norjan perukoilla tai tällainen. Joku sen vaellusjuttu mä veikkaan. Että ei tule semmoista fiilistä, että mikään rantaloma piletyskohde olisi Miisan juttu. Että enemmän just semmoista luontoa tällaista näin. No, haetko sä elämäsi eksotiikkaa? No, täytyy nyt sanoa, että toi on ehkä semmoinen niin kuin mun paine, että mä havahdun jostain mikä tämä nyt oli, jostain Gran Canarian Suomi-baarista syömästä makkaraperunoita. Että se on niinku semmoinen, että mihinkä muuhun meni. Et mä ehkä jos niinku unelma lomakohetta miettii, niin Datsunilla voisi hyvin mennä, mutta noi tosiaan pienet jotkut Itäblogin maat ja ne pienet kaupungit, niin se mua kiehtoo enemmän ehkä sellainen ja niiden niinku se paikallinen niinku meininki kuin mitkään suuret valtavat lomakohteet ja turistirysät, niin eniten ehkä semmoinen, mä haluan nimenomaan ehkä päästä näkemään sen oikein niin kuin paikallisen meiningin, jos mä nyt johonkin matkustaisin, että tuota. No mutta kai sä ymmärrät, että siellä Itäblogin maissa ei saa lonkeroa mistään. Kanarialta voisi saada lonkeroa. Se on ikävä tullissa selittää, että mä tarvin tämän 600 litraa tai lonkeroa mukaan. Mä lähden nyt kuukauden reissulle, eikä tätä saa mistään tuolta noin. Se on kyllä todella huomattava haitta tuossa skenaariossa, että no, mutta se on kyllä muista mahtavaa, että mitä on sattunut, mitä on tapahtunut, että herää sieltä jostain, tiedätkö Frederikin keikolta, jostain Gran Canarian Suomi-baarista lihapullalautanen edestä. Yhtäkkiä se säpsähtää, että mikä meni vikaan, mikä mut tähän toi. No siis tällä hetkellä mun unelmalomakohde olisi nimenomaan joku rantaloma jossain Malediiveillä. Tiedätkö semmoinen niin bungalovi, paratiisi. Mutta onneksi Simsissä on paratiisisaari lisäri, niin mä voin palata siellä. Sinne voi kadota hetkeksi aika aina. Kyllä, mä voin elää siellä mun bungalovissa. Tämä ei ollut yhtään, mitä mä odotin kyllä, että mä ehkä itse, jos mä mietin tuommoista lomaa just niin kuin, niin ehkä mä en nähnyt sua semmoisena ihmisenä, joka pystyisi nauttimaan siitä, mä en tiedä minkä takia, mutta että se olisi jotenkin liian niin kuin sellaista, mikähän se olisi hyvä sana, liian jotenkin sellaista niin kuin Geneeristä. Niin, joo, kyllä, juuri näin. No mutta tuossa on se tämmöiset tunturilomat on kuitenkin, että kun niin kuin on kuitenkin Utsjoelta kotoisin, niin mä en tiedä, onko se sitten niin kuin loma. Niin, onko se vähän Utsjoa kotona. On se kiva, mutta ei se sellainen, niin kuin, että jos miettii unelmalomakohdetta.
Jotenkin mä ehkä yllättyisin tämän mielikuvan perusteella nyt, mikä on tullut, jos siellä olisi jotain sellaista tosi teollista ja semmoista, jotakin semmoista todella, todella massa kosmetiikkaa, jos näin voi sanoa. Mä en tosi tiedä, mikä semmoista olisi, mutta jos hän käyttäisi jotain sellaisia, esim. Jotain just kosmetiikkaa, jotain hygieniatuotteita, jotka ei olisi vähän silleen niin kuin orgaanisia tai jotain sellaisia, niin mä järkyttyisin ehkä. Ehkä. Mä veikkaan, että hänen hammastahnansakaan ei ole mitään Pepsodenttia, vaan se on joku semmoinen, joka on semmoinen hienommassa tuupissa, jossa käytetään vain tiettyjä juttuja. En mä tiedä. Sanotaan nyt näin, että jos siellä löytyy jotain tosi tehollista eläinkokeilla tehtyä, niin se olisi aika järkytys varmasti. Paulin vessan kaapista löytyisi... mä yritin olla vitsikäs. Ja sanoi jonkun hauskan autoihin liittyvän sanan. Mutta turns out, mä en keksinyt yhtäkään muuta kuin ainoa, mikä mulle tuli mieleen, oli V8-moottori. Ja mä veikkaan, että sitä ei ole Paulin vessan kaapissa. Paulin vessan kaapista löytyy Coca-Colaa. Koska Coca-Colan kanssa Pauli on tehnyt yhteistyön. Ja musta tuntuu, että Pauli vaikuttaa sellaiselta ihmiseltä, joka niin kuin nautiskelee elämästä myös suihkussa. Minähän siis tykkään syödä ja juoda suihkussa. Ja musta tuntuu, että Pauli tykkäisi kanssa. Eli Paulilla on Coca-Colaa siellä vessankaapissa, suihkukaapissa, tiettikö, silleen valmiina odottamaan. Tämä oli tosi vaikea kysymys kyllä. Kumpi sulla olisi todennäköisemmin vessankaapissa, V8-moottori vai Coca-Colaa? Todennäköisemmin olisi varmaan Coca-Colaa kyllä, että se on kyllä. Täytyy sanoa, että siinä on jotain hienoa, kun siellä suihkussa nautiskelee jotain pientä purtavaa tai jotain. Se on monta kertaa tullut silleen, että on pitänyt lähteä johonkin nautiskelemaan lonkeroa, niin se eka lonkero on tullut nautittua siellä suihkussa sitten, että siinä on jotain sellaista omaa fiilistä kyllä siinä hommassa. Eli siis, silloin kun on tietysti tämmöinen day after, niin silloin sulla löytyy lonkeroa sieltä vessankaapista, mutta se on tyhjä se tölkki. Se on jätetty sinne piiloon tuomitsevilta katseilta. Että. Kyllä. Mun hammastahna on Colgate. Oi, ei ollut Pepsodent, no ei sekään ollut ihan sitä, mitä mä odotin, että... Niin, ja mutta se on sentään limemakunen. Ai, se on jotain kessua. Mutta tiedätkö, mikä mulle tuli tästä mieleen, että mikä voisi olla sellainen järkyttävä, mitä multa voisi löytyä, niin joku just tiedätkö semmoinen markettipakkaus, tiedätkö semmoinen niin kuin 3 litraa jotain shampoota. Semmoista ei kyllä varmaan löytyisi mun vessan kaapista. Mä uskon sen kyllä. Ellei se olisi valkoinen, beige. Niin, beigessä pakkauksessa. Mä veikkaan, että Paulille tärkeitä olisi sellaiset niin kuin maakunnan asiat. Eli esimerkiksi yksityisautoilua ei saa liikaa rajoittaa maakunnissa. Sitten Paulille tärkeitä olisi yhdenvertaisuus ja etenkin nuorten syrjäytymisen niin kuin vähentäminen, siis siihen pyrkiminen, että nuoret eivät syrjäytyisi niin helposti. Paulille myös tärkeää olisi liittyen tuohon syrjäytymiseen ja masentuneisuuteen ja muuhun, niin tietysti se, että olisi hyvät terveyspalvelut kaikille saatavilla, madallettaisiin kynnystä päästä esimerkiksi mielenterveysongelmien ongelmia hoitamaan. Pauli haluaisi rahapelaamisen ainoastaan kasinoihin ja niille osoitettuihin paikkoihin ja peliautomaatit pois kaupoista. Sitä Pauli haluaisi myös. Ainakin sen perusteella, just mitä mä oon ymmärtänyt, niin naisten oikeudet on yksi sellainen. Sitten saamelaisten hommat, asiat. Ne olisi varmasti ne 2 pääpointtia. Ne olisi ne 2 pääpointtia. Muutenkin ehkä tämmöiset vihertävämmät arvot on sitten kyseessä, että luonto onhan täältä paljon löytö, niin luonnon ystävä varmasti. Sanotaan ympäristö, naisten oikeudet ja saamelaisten oikeudet, niin ne olisi ne asiat kyllä.
Toi oli tosi hyvin osasi poimia ehkä semmosia asioita, mitkä ihan niin kuin, siis joo, kyllä, voi sanoa, että kyllä. Ja mullahan on vähän semmoinen endgame-suunnitelma tässä, että sit kun ei jaksa näin tupettaa ja striimata ja tällaista näin, niin sit en mä tuonne eduskuntavaaleissa, vaan tuonne EU-mepiksi sinne, kun kukaan ei niitä seuraa. Ja mä lupailen just jotakin semmoista, niin kuin, joka menee tosi helposti, niin kuin, että kannatusta herättää esimerkiksi jotakin, että joo, että meidän pitää, niin kuin totta kai kannattaa parantaa nuorten mielenterveyden juttuja näin, ja sitten, että joo, bensa halvemmaksi. Sitten kun mä pääsen sinne EU-useen, niin mä menen Brysselissä vaan juonko 4 vuotta aina kerrallaan kahvia ja sanon, että kyllä on hyviä juttuja tehty täällä näin. Että. Kyllä. Sen tosissaanpaa meidän kyllä politiikkaan ikinä haluaisi lähteä, mutta oli kyllä hyviä ajatuksia, mitä sä nostit tuossa multa esille. Kyllä. Ja samoin paitsi ehkä naisten asiat, ei niinkään vaan niinku ylipäätään vähemmistöasiat. Mm. Semmoinen niinku pillufeminismi on mun mielestä jo vähän, tietsä. Mm. Se on niinku vähän pasee. Mm. Nyt on niinku aika sille, että niinku rikotaan muitakin, tiedäksä, kattoja, kun pelkkä mies naispalkka lasikatto. Mutta mä oon kyllä miettinyt, että pitäisikö ruveta, koska sehän on vaan siitä kiinni, että rupeaa vai ei, niin kansanedustajaksi. Olisiko se niinku aika hauska? Mä voisin olla niinku, tiedätkö, ensimmäinen saamelainen kansanedustaja. Mä oon miettinyt sitä, että onko se tietoinen valinta, onko se ollut sulta, että sä oot pitäytynyt pois sieltä nyt, koska mä näen jotenkin, että sä olisit niinku heittämällä siellä sitten, tiedätkö, eduskunnassa. Että. No se on varmaan yksi on se, että mulla ei ole mitään sellaista yhtä niinku puoluetta, että mä en kuulu minkä puolueeseen. Niin se on varmaan niinku yksi sellainen isoin, minkä takia sitten ei ole kokenut. Ja sitten myöskin se, että kun sit pitäisi niinku tehdä asioita oikein. Ihan muutenkin, kun tiedätkö länkyttää somessa. Niin, se kyllä hidastaa muakin monessa, että kun pitäisi oikeasti tehdä jotain, että saa jotain tehtyä, niin se on aika monessa asiassa mullakin se jarru siinä, että ajatuksen taas olla kiva, mutta jos nyt täytyisi ruveta visiin tekemään jotakin, katsotaan myöhemmin. Niin. Mites ne rahapelit? Rahapeliautomaatit ruokakaupoissa vai ei? Ei missään nimessä, että itsekin niihin sen verran, tai niin kuin jotenkin niin kuin näkee sen niin hullunkurisena, oppinut näkemään varsinkin viime vuosina, että siellä on kasinot pyörii jokaisen S-kaupan tuulikaapissa, niin se on kyllä ollut itselle jotenkin semmoinen viime aikoina. Vaikka itsellä nyt ei siis mitään rahapeliongelmia ollut, mutta jotenkin oppinut näkemään, että se on vähän kieroutunut se meidän suhtautuminen rahapeleihin täällä Suomessa, että niitä on niin normalisoitu se, että niitä on kaikkialla. Ja se oli kyllä ihan hyvin kanssa keksitty, nostettu sieltä. Että. Mä sanoisin, että meillä oli ylipäätään kyllä aika paljon, meni aika nappiin. Se on totta, se on ihan totta. Siis ainoat, mitkä meni ihan niin se matkustaminen. Jep. Sä pistit mut sinne, tiedätkö, tunturiin, ja mä pistin sut sinne Suomi-baariin. Joo, siis aika, niin kuin, varsinkin kun sulla ei ollut mitään niin kuin, tietoa, kuka mä olen, niin sä tosi hyvin pystyit sieltä kyllä niin kuin, jotenkin profiloimaan mut sitten, että se oli kyllä, tää meni kyllä oikeastaan aika hyvin, jos vois sanoa. Kyllä, mutta siis tää oli ylipäätään tosi kiva ja oli tosi niin kuin, kiva kuunnella sitä, että mitä joku muu, niin kuin, joka ei tunne, mutta niin kuin, tietää kuitenkin somen kautta, että mitä ajattelee ja sitten myös huomata, niin kuin semmoisia asioita myös itsestään, mitä kyllä tietää itsekin, mutta niin kuin ei ole välttämättä silleen ajatellut, että onko toi niin kuin muille selvää myös. Niin oli kiva huomata, että tommosiakin on, tai kiva, mutta jännää ainakin. Joo, tämä oli ihan mahtava homma munkin. Se on tosi hieno juttu, että se ei niin ollut mitään tietoa musta, niin pääsi jotenkin niin kuin, kun ehkä sitten, tämä nyt voi kuulostaa taas vähän tähän itsekehulta, mutta kun aika moni kuitenkin sitten tietää, ja kun tutustuinkin uuteen ihmiseen, niin sillä yleensä on jonkinmoinen ajatus jo musta, mutta kun sä ihan niin kuin tyhjältä pöydältä periaatteessa aloit kertomaan niitä fiiliksiä, niin se oli kyllä ihan, niin kuin, ihan todella mielenkiintoista kuulla, ja muutenkin todella mukava oli olla tässä hommassa mukana. Ja siis mä veikkaan, että kyllä kuka tahansa, joka millään tavalla siis YouTubeakaan seuraa, niin tietää todellakin ja ylipäätään siis pelipuolta. Että enhän mä, vaikka mä oon tehnyt YouTubeen töitäkin, niin en mä siltikään ole ikinä kattonut. Niin, se on kyllä. Niin sillä tavalla. Mullahan ei siellä ole, kun onko se yksi
video, missä mä pelaan, että toi nimimerkki on se Paulin peli, jota on vähän niin kuin vitsi, että se on tota aika monelle herättää, kun näkee sen Paulin peli, että mikä tää on, että ei mitään pelaamista jaksa katsoa, niin mä en tiedä, kuinka paljon se hold back mua tuolla noin, mutta. Mikähän se oli se video, mitä mäkin katsoin itse asiassa tuossa mun pätkässä, taisi olla varmaan 10 minuuttia sitten, kun mä katsoin jotain sun videoa. Se oli se, kun sä puhuit sen jonkun tämmöisen siis huijarin, niin kuin puhelin. Aa, joo, joo, kyllä. Se oli kyllä. Musta ihan mahtava. Se oli musta ihan huippu. Se on kyllä ollut mahtava päätä saada tuotua niin kuin ihmisten tietoisuuteen tuossa sitten ohella, kun itse on hassotellut noiden huijareiden kanssa, niin noita pelastunut muutamia ihmisiä sitten varmaan rahamenetyksiltä, niin se on ollut aina itselle tosi kyllä. Kiva lisä tässä näin. Niinpä. Mutta tämä oli kyllä tosi kiva ja kiitos myös Pauli sulle. No kiitos sinulle, oli oikein mukavaa ja hauskaa.